Täällä on 4 astetta pakkasta ja pitäisi käydä kuvaamassa vähän semmoista mitä sun mopo maksaa filmiä Ylen kanssa. Et Yleltä pistettiin mulle viestiä sähköpostiin, että joo, moro, kiinnostaisiko lähteä kuvailemaan tällaista filmiä. Mä olin, no mikä ettei, että nyt silloin kun viesti tuli, niin alkoi olemaan lokakuun loppuun, niin mä ajattelin, että ei varmaan enää tänä vuonna, mutta no, nyt tänään taitaa olla marraskuun 5. päivä ja tänään me mennään sitten filmaamaan. Mä käyn tankkaan tuossa Ritoolilla ja sitten mä lähden tuonne Hervannan Ruskoon, missä me kuvaillaan se. Keli on kuiva, täällä on 2 astetta pakkasta. Katsotaan paljon se tulee porukkaa. Mä luulen, että se tulee noin 5 tai 6. Toivotaan, että se nyt jotain olisi, kun ilmeisesti aika kaukaa ne tulee Hesasta astekkaat, niin katsotaan, että mikä se homma sitten on. Ja sinne Kotarinkin tankkiin vaan yllättää paljon sai taas sitä soppaa uppoamaan. Laitoin nyt ihan spesiaalitapauksessa 98 tankin täyteen, kun ajattelin, että ne sun viimeiset ajelut tänä syksynä, niin ei mitään väliä. 11 litraa sinne meni nyt ja kaikki on mukana. Aika jännää kyllä ajella, kun siis täällä on oikeasti vähän pakkasta ja äänestä kuulee saatan olla vähän nuhane. Mutta ei täällä sellainen kovin kylmä oo. Toi on hyvä, että toi aurinko paistaa, on tosi miellyttävä keli ajaa, mutta eihän toi aurinko jaksa enää lämmittää oikein marraskuussa. Eli juu, käytiin kuvailemassa semmoista, mitä sun mopo maksaa filmiä tuolla. Oli kyllä tosi mukavaa porukkaa Yleltä. Ja juu, eikä siinä. Mukava päivä. Kyllä keli hellii.